Ville. Minun nimeni on Toni. Anastasia. Nee. Pinja. Ehkä vähän liian kirkas. Silloin kaupan jälkeen on se poliisiasema. Hiljaisuus. Kamera käy. Äiti, mulla on nälkää. Äiti, täällä ei ole leipää. No, nää menee niin kauppaan ja sit siellä kaupassa on roskoja. Oletteko te valmiina? Kamera käy. Poikki! No, mä keksin poliisi. Me keksittiin ne tappelut tänään. Eikö me keksittiin koko leffa? Mä sanoin, että poliisi ja sitten sä sanot rosvo. Niin, no me tavallaan kyllä keksittiin se koko leffa. Niin, me kaksistaa. Naurattaa. Hienosti varasti kaiken tämän. Ei todellakaan ollut kokonaan niiden idea. Kameraa! Hiljaisuus! Kameraa! Käy! Äiti, soita poliisille. Selvä, soitetaan. Onko valmista? Jep. Kamera käy. Ai sinä! Yleensä tytöt on, ja vähän pojatkin yleensä, niin se on silleen, hää, mä en ollut bakteereja. Poikabakteereja. Niin. Mut ne on jo silleen. Hyvää ryhmätyötä. Mm. No niin, kameran taakse. Nyt varmaan se tässä vaan. Sitten se on se opetus, että rikos ei kannata. Tätä kuvien järjestelmistä peräkkäin kutsutaan leikkaamiseksi. Joo. Siellä on vähän aikaa tätäkin ennen kuin ne tulee. Kato, ei tuota sun mieltä. Joku, tuolla. Niin. Eli tuosta. Vähäämpää. Tuolla. Jep. Siitä. Ja sit vedä suoraan tänne sivulle päin. Laitetaan nyt semmonen minuutti. Kannattaa päättää ne, suunnitella ne kohtaukset silleen, että ne olis niinku aidon näköisiä ja että ne ei olis mitään, että nyt supermies lentää katolla. Koska sitä ei periaatteessa niinku voi tehdä. Paitsi jos on sit joku oikea leffa. Mut siis silleen, et ihan niinku, ihan millainen niinku vaan. Kannattaa kokeilla tehdä sitä leffaa. Kannattaa kokeilla tehdä elokuvaa. Siis se on aika monimutkaista, mutta helppoa. Niin, se ymmärtää sit, kun on tajunnut se. Mm.